Täysin uusi botuliinitoksiini on juuri hyväksytty myyntiin Euroopassa ja sen nimi on Boeuf. Oletko kuullut tästä? Lähes kaikki aikaisemmin käytetyt botuliinitoksiinit ovat olleet serotyyppi A:ta, mutta tämä uusi botuliinitoksiini onkin serotyyppi E:tä. Tämä ei ehkä sano just sulle mitään, mutta tiettyjä potilaita tämä voi hyödyttää erittäinkin paljon. Tyypillisesti botuliinitoksiinit alkavat vaikuttaa parissa vuorokaudessa ja maksimiteon saavuttaminen kestää noin 2 viikkoa. Ja vaikutus kestää 3–6 kuukautta. Tässä on toki jonkin verran yksilöllistä variaatiota. Mutta uusi Boeuf alkaa vaikuttaa jo 8 tunnin sisällä, mutta se vaikutus kestää vain 2–3 viikkoa. No, mietit varmaan, että miksi joku haluaisi, että botox kestää vain 2–3 viikkoa. Esimerkiksi, jos sä et ole ennen testannut botoxia ja haluat ensin kokeilla, miten se sulla toimii, ennen kuin sitoudut 3–6 kuukauden pitkään vaikutukseen. Ja joskus ihan väliaikainen tulos voi olla juuri se toivottu. Esimerkiksi näyttelijöillä, jotka haluaa elokuvissa otsan liikkuvan normaalisti, mutta sitten ensi illassa taas näyttää freshiltä ja levänneeltä. Boeuf on Allerganin eli alkuperäisen botoxin kehittäjän lanseeraama uusi tuote. Tämä tuote hyväksyttiin Euroopassa vasta nyt tässä heinäkuussa, eikä sitä vielä ole myynnissä Suomessa. Ota tili kuitenkin seurantaan, niin me infotaan heti, kun tämä palvelu on meidän valikoimassa. Mitä ajatuksia tämmönen lyhytkestoinen botuliinitoksiini sussa herättää? Kommentoi alle, me vastaillaan.